No niin, tervetuloa taas kattelemaan meikäläisen videoita. Nyt on vuorossa Aikalinjani osa 1. Eli Aikalinjani, nämä on nyt näitä mun aikalinjoja. Älkää uskoko ihan sokeana niihin, vaan jokaisella on omat aikalinjat ja uskokaa niihin. Mutta mä nyt selittelen tässä ilman mitään kässäriä näitä juttuja niin kuin tapana, niin ehkä ekana on syytä varoittaa tässä, että tää saattaa triggeröidä tää jakso. Ja mä teen tällaista, mulla on nyt 3 jaksoa mietitty, ne ei tule kovin nopea. Seuraava osa olisi ehkä ajankohtainen tuossa joulukuussa, tämmönen fiilari mulla on. Mut mennään tälleen niin kuin hissukseen näiden suhteen. Ei näillä ole mikään kiire ja ei näitä nyt oikein katsota niin tämän tarkkaan ja tiheästi näitä syynätä ja kurotella tulevaisuuteen, että nämä vähän muuttuu ja nytkin huomasin, että on tullut vähän muutoksia. Mutta siis aikalinjat, niistä taidetaan niin kuin puhua tuolla somessa ja muualla mediassa. Näin mä oon ymmärtänyt. Itse en ole seurannut, sanotaan nyt tätä valtamediaa. Siis mä en ole omistanut telkkaria useampaan vuoteen, enkä ole radioa. Enkä kuunnellut radioa, seurannut mitään telkkariohjelmia. Kaikki tämmöiset niin kuin vaihtoehtomediatkin on jättänyt jo muutamia vuosia sitten pois. Että mä en oikein kauhean tarkkaan tiedä, mitä silleen niin kuin maailmalla tuolla mediassa tuutataan tai näin, mutta mun mielestä se on aika lailla sitä samaa mitä siellä niinku pyörii. Siellä vähän tilanteet vaan muuttuu, mutta ei siellä niinku hirveästi nämä uutiset muutu. No on siellä on siellä paljon kaikenlaista vissiin, mutta itse mä seuraan ehkä Ilttistä kerran kuukaudessa, luen ne lööpit läpi. Joo, silleen se mun homma menee. Mutta siis aikalinjoista vielä, niin mun mielestä meillä jokaisella on oma aikalinja. Ja me ollaan jokainen luoja lähteessä kiinni. Ja kun me ollaan nyt sit siellä kiinni, niin me ollaan myös niin kuin osa luojia mun mielestä. Ja me luodaan omalla sielulla tai mielellä, miten se nyt meneekään. Luodaan sitä todellisuutta meidän ympärille. Ja kun me ollaan tämmöisiä luoja olentoja, niin me voidaan yhdessä luoda tätä maailmaa. Ja luodaankin. Mun mielestä tästä on hyvä esimerkki Simpsonit. En ole tarkkaan katsonut, mitä kaikki ennustuksia siellä on osunut niin kuin kohille, mutta käsittääkseni siellä on ollut paljon tapahtumia menneissä jaksoissa, mitkä on tullut ihan niin kuin tapahtunut tässä näkyvässä maailmassa. Ja mun mielestä se on aika hyvä semmoinen esimerkki, että kun oikeastaan se on helvetin ovela niin kuin konseptina tämä Simpsonit, että kun sitä
tätä piirrettyä tehdään ja siitä luodaan tämmöinen maailmanlaatuinen formaatti, joka ylittää kaikki tämmöiset historialliset ja kulttuurilliset muurit, tai miten sitä nyt sanotaan, että sitä katsotaan niin kuin joka mantereella ja maassa ja näin poispäin, niin se, tai siis mä en tiedä edes paljon silloin katsojia parhaimmillaan, mutta voisi kuvitella, että sitä aika monessa maassa katsotaan Simpsonoita, ja kun me ollaan näitä luojia, niin me luodaan sitä Simpsoneiden tapahtumia myös. Ja tämä uutisointimedia, vaihtoehtomedia, ihan mikä tahansa, mihin uskotaan, niin me luodaan myös sitä sen muokkaavaa tai muovaavaa maailmaa sitten yhdessä. Niin mä en ole sen takia hirveästi jaksanut kiinnittää huomioon, mitä siellä on, koska ne on tehty tavallaan tosi ovelasti, tai ne niin kuin imasee helposti sen mielen ja mielenkiinnon siihen juttuun. Ja silleen siihen lähtee uskomalla luomaan sitä todellisuutta itselleen. Toki niitä voi katsella vähän niin kuin tarkkailijan roolissa, että aha, tuolla on niin kuin tommoista ja tällaista ja näin. Ja vähän niin kuin semmoista kriittisyyttä siinä mukana ja vähän voi katsoa, että mistä se on niin kuin peräisin se uutinen. Ja mun mielestä 2001 tapahtui tuossa aika iso muutos, että siellä alettiin toimittajan toimesta uutisoimaan. Se ei ollut enää semmoista kriittistä niin kuin tarkkailijan näkökulmasta, mitä tapahtuu, vaan sille tuli myös mielipide. Ja mikä se kieliopissa on tämä adjektiivi, että mikä on sitten rumaa, kaunista, pahaa tai hyvää tai tämmöisiä. Sitä on nyt parikymmentä vuotta tehty ja varmaan tosi moni on sen huomannut ja pikkuhiljaa jättänyt sen mielipide vaikuttamisen vähän vähemmälle ja koskee myös vaihtoehtoisia medioita. Ihan kaikkia, myös tätä. Tämäkin on sitä ihan samaa huttua, kun katsot, niin katsele kriittisesti. Älä suoraan usko mun puheita, koska mitä mä nyt juttelen, niin nämä on mun todellisuuksia, minun aikalinjoja. Mutta jos mennään vähän syvemmälle tähän juttuun, niin mä niinku itse näkisin kosmoksen kautta semmosia, mä sanon vaikka tällainen näin, sanotaan, että tämä on hyvä esimerkki. Tässä on niinku 5 sormea pystyssä ja kun niitä aikalinjoja on miljardeja ja mä en nyt tiedä oikein miten se nyt menee, että mä en ole sitä miettinyt ikinä, että onko se maailmanlaajuinen vai Eurooppaa vai Suomea koskeva, mutta siis tämmöinen, niin mikä sieltä nyt mulle tulee, niin siellä on tämmöisiä niin nippuja, missä on erilaisia aikalinja pakkaumiin tavallaan. Ja tässä jaksossa keskitytään nyt kahteen linjaan. Ja nämä on sotalinja ja sitten tämä yhteiskuntalinja.
ne on täällä niinku pikkuhiljaa lähdössä ekana huisin Nevadaa sanota, mutta siis ei ne nyt sinne lähde, vaan ne vaan kuihtuu pois ja häviää. Ja niitä aikalinjoja on enemmänkin kuin nämä 5. Ja mun mielestä niitä luodaan myös uusia aikalinjoja. Että tää on vähän semmoinen niin kuin semmoinen jatkuma, että sieltä niin kuin lähtee pois, mutta syntyy uusia. Ja mä kerron noista muista sitten joskus myöhemmin, mutta nyt tämä sotalinja ja yhteiskunta-aikalinja. Tämä yhteiskunta-aikalinja, mä oon nähnyt sen jo, siitä on varmaan jo 2 vuotta aikaa, alkaa tulla kohta, niin semmoisia niin kuin nopeita, että se olisi 2027 olisi se niin kuin aika, kun se alkaa niin kuin menettää uskonsa. Siihen on ne 2 vuotta, mutta nämä saattaa vaihdella, älkää uskoko, en minäkään en näitä tällaiseltään niele. Ja sitten tämä sotalinja, se tuli tuossa vajaa vuosi sitten. Mä en ole siihen niinku kiinnittänyt koskaan oikein aiemmin huomiota, kun mä en näe niinku siinä, siis se tuntuu mulle niin etäiseltä asialta tämmönen sota. No ensinnäkään mutta on vapautettu rauhan aikana ja muissa jutuissa vähän sokena lähde seikkailemaan. Mut kyllä vapautettiin jo ennen sitä, ennen tätä niin kuin sokeuttakin, että mut määrättiin töihin, mikäli tämmöinen sota tulee, ja nythän mä oon niin vanha, että tiedä mitä ne mulle keksisi, mutta mua ei niin semmoista asiat niin kiinnosta, koska se ei ole mun aikalinjalla, että mä joutuisin johonkin kokemaan semmoisia juttuja. Niitä on koettu edellisessä elämässä ihan yllin kyllin. Niin tässä inkarnaatiossa en sitä tuu kokee. Ja mun mielestä lähti tuossa alkuvuodesta, niin kuin tätä vuotta, niin se lähti tuonne keväälle, se lähti tulee niin kuin lähemmäksi semmosia uhkakuvia maalattiin, ja mun mielestä silloin ainakin vanhempi väestö, ketkä oli kokenut niin kuin tämän Suomen sodan, niin heille nousi sieltä niin kuin näitä asioita käsittelyä. Se oli mun mielestä semmoinen puhdistava juttu, mikä sieltä kollektiivisesti lähti niin kuin jyllää, ja vanhempi polvi kävi niitä sota-asioita uudestaan läpi. No meihin nuorempiin sehän ei vaikuttanut millään lailla. Ja silloin se näytti siltä, että se usko tämmöiseen sotaan loppuu tuossa tämän vuoden lokamarraskuun taitteessa. Ja mä en ole niitä katsellut, kun mun mielestä siinä, niin kuin sanoinkin, ei ole niin hirveästi tarvetta niitä yrittää selvittää ja tutkia kauhean usein, että muutaman kuukauden välein ehkä korkeintaan käy vähän katselemaan, että mitä siellä on. Ja niin, unohtui sanoa, että tänään on 11. päivä, mitä kuuta me taas eletään. En muista ikinä enää edes mitä kalenteria saatiin päiviä tai näin, niin lokakuuta. Tämä on lauantai-päivä. Tämä pitäisi tulla tänään jo ulos. Ja kun mä tuossa edellisessä videossa puhuin, että mä teen tämmöistä aikalinja-showta täällä, niin lähdin kumminkin tietenkin katselemaan, että miltä se nyt näyttää. Ja mä niin kuin yllätyin, että se sotalinja oli niin kuin jatkunut. Se usko siihen sotaan ei niin kuin päätykään tässä tämän vuoden lopussa. Ja sitä siinä tutkiskelin
tänään vähän vielä pikkasen. Ja se näyttää siltä, siis nyt tämänhetkinen tilanne. Tämä voi olla viikon päästä toinen, mutta tänään mulla. Se näyttää siltä, että se jatkuisi tuonne maaliskuulle 2026. Mutta mikä siinä on niin kuin jännää, se ei jatku samalla energialla, vaan se tuntuu olevan jopa tehty Hollywood-tapaan se, mitä sieltä aletaan tuuttaa, tekoälyllä. Siinä on ihan valtavan semmoinen iso energia, tai siis mä tunnen sen energian semmosena, että se on niinku keinoälyllä tuotettu se, mitä tässä nyt lähtee jatkuu. Se ei ole totta. Siinä on niinku todella vähän totta enää. Tää on tosi jännä juttu, että kun se nykyinen nyt näyttää ihan semmoiselta, että siellä on semmoista aitoa uskoa, kollektiivista uskoa mukana, pelkoa. Ja sitten se niinku tavallaan alkaa tässä pikkuhiljaa niinku hiipuu ihmisten usko siihen, että tämä sota olisi niinku tässä niinku ihan kynnyksellä ja maailmanloppu tulossa. Ei siihen enää niinku oikein uskota. Niin sit luodaan tommosen niinku teatterin, siis niinku studion kautta. En mä tiedä mitä sieltä tulee, mutta sieltä voi olla tosi aidon näköistä kamaa. Ja mun mielestä mitä sieltä niinku, missä niinku liikutaan, niin se on Lähi-itä. Että jotain sopimuksia tehdään ja sopimuksia puretaan ja tai jotain tällaista nyt mitä tällä hetkellä. Ja niin kuin sanoin, nämä kaikki vaihtuu koko aika. Mutta tälleen saa nähdä mitä tapahtuu. Tämä on tosi mielenkiintoinen havainto, niin kuin itse munkin mielestä tämä tämmöinen. Mutta se siitä, se on ihan hyvä. Tää alkaa tää sotan linja, tää pikkuhiljaa kadota. Ja oikeastaan tosi hyvä, että sieltä tulee tommonen AI sekoilee siihen kans vielä, niin sehän on vaan käytännössä hyvä. Siis mikään ei ole paha tai hyvä tai näin poispäin, että se pitää muistaa. Että nämä niin kuin ihmiset havahtuu vaan, että hetkonen, että mikä juttu tämä sieluton AI, mihin kaikkeen se kykenee. No, ei sitten sen enempää. Mennään tähän seuraavaan. Tämä on tämä yhteiskunta, äänestäminen, politiikka. Niin tämä on siis se, mikä tässä jatkuvasti purkautuu. Tämä on tämä oravanpyörä, missä ihmiset on kiinni ja suorittaa. Niin niin kuin sanoin, niin tämä 27, se on tullut mulle pitkän aikaa sitten jo, että silloin alkaa usko loppua tuohon äänestämiseen, politiikkaan. Mutta mitä sitten tapahtuu, sitä en ihan tarkkaan tiedä. Mutta se, siis niin kuin tällä politiikalla ja yhteiskunnalle sitä mä vaan meinasin, mutta siis siellä lähtee sitten purkautuu muitakin juttuja ja mitä tässä niin kuin yhteiskuntalinjalla tapahtuu, niin tällä hetkellä tosi paljon, niin kuin tässä tämä sotajuttu ja muuta, niin no, tässä vähän rapautuu koko aika tämä himmeli täällä
maailmalla. Keskitytään nyt enemmän tehdä Suomen himmeli. Niin ihmiset saa kenkää duunista. Se on semmoinen hyvä herättäjä ja sillä ei saa niinku potku vain perseeseen, vaan myös pois tästä yhteiskunta-illuusio usko-ohjelmasta. Ei nyt varmaan kokonaan, emme kaikki ketään varmaan siitä kokonaan poissa olla, mutta saa hyvän monon sinne perseeseen ja alkaa katsoa sitä niitä muita aikalinjoja, luomaan sitä omaa aikalinjaa. Konkurssi. Kaikki tämmöiset niin kuin isot tapahtumat on todella hyviä herättäjiä. Vaikka itse siinä, niin kuin, kun se tapahtuu, se on ihan äärimmäisen keljutilanne. Vakava sairastuminen, läheisen vakava sairastuminen, läheisen kuolema. Kaikki nämä on mun mielestä ihan tarkoituksenmukaisia. Ja varsinkin kuolemat, ne on mun mielestä ne on sielun sopimuksia, että silloin tää lähetään ja se herättää sitten sydänkeskusta tosi hyvin niillä läheisillä ihmisillä, mitä nyt tässä ajassa tarvitaan. Mutta tämmöiset niin kuin vaikkapa tapaturmatkin on hyviä. Käy jotain ja joutuu saikulle ja ei se, vaikka jalka ei lähdekään oikein toimia ja ei pääsekään oikein palaa sinne töihin ja pitäisi katsoa jotain muuta vaihtoehtoa ja muuta. Niin ne on vaan semmoisia tapoja, kun vähän niin kuin silmänräpäyksessä se maailmankuva muuttuu. Ja tässä kun se alkaa muuttua, mikäli se muuttuu silleen mä vielä sen verran sanoin, että kun puhutaan tämmöisistä sielun pimeistä öistä tai jotain ekon kuolemista, niin se on lähinnä siinä, siirretään niin kuin aikalinjat toiselle tai tämmöisillä pumpsista toiseen. Niin se mitä siinä välissä on, niin silloinhan se on todella keljumaista se oleminen, eläminen. Sä et niin kuin tiedä, mitä tapahtuu, mitä pitäisi tehdä, masentaa. Siellä on kaiken näköistä tunnemyllerrystä meneillään. Se voi kestää vähän aikaa tai vähän pidempään. Mutta nämä siirtymät, ne on ärsyttäviä. Kun lakataan uskomasta vaikka tähän sotaan, huomataan, että tässähän nyt on manipuloitu meitä tähän juttuun. Ja sitten menee usko siihen. Ihan samalla lailla menee tähän yhteiskuntaan usko. Ja me pääministeri ja ministerit on nyt äärimmäisen hyviä tässä tämän uskon purussa. Ne näyttää minkälaista se on siellä. Ne tuo esiin niitä kaikki niin sanottuja vääryyksiä, ties mitä. Ja ne ei ole mitenkään pahoja, niin kuin helposti voidaan niin kuin ajatella. Että ne on kusipäitä tai ne on idiootteja, ne ei ymmärrä. Ei niiden sielu ole kusipää tai tyhmä tai yhtään mitään sen enempää kuin sinun tai munkaan. Niillä on semmoinen inkarnaatio tässä kohti, että ne on siellä. Ne purkaa tätä järjestelmää. Orpotsuki on saattanut olla jossain inkarnaatiossa joku parantaja ja nyt ottaa tämmöisen toisenlaisen roolin. Nyt sä oot jossain roolissa ja mä oon jossain roolissa, että
tää on vaan tämmöstä niin kuin soutomenossa tavallaan, missä me niin kuin koemme ihmisinä tätä ja sieluna tätä kaiken näköistä tunneskaaloja sieltä ja täältä. Mutta siis tämä menee mun mielestä tosi hyvää vauhtia, hyvää suuntaa. Tässä on mielenkiintoista nähdä, että mä kyselin jolta, että milloin vaalit, kun en ole kuule käynyt äänestelle tässä hirveän monta kertaa elämäni aikana missään, niin vaalit on vissiin ensi vuonna, jotkut eduskuntavaalit, niin se on kyllä varmaan mielenkiintoista taas, että mitä siellä luvataan ja sitten miten taas petytään. Tämä on niinku välillä jopa niinku tosi hauskaa seurattavaa sitten, jos jostain kuulee tai näkee jotain. Harvoin mä siis mitään jaksan niitä katsoa. Mutta siis 2027 näyttää kovasti siltä, että se usko siihen eduskuntaan niin kuin loppuu. Ja nämä on niin kuin kaikki purussa, jokaisella eri lailla. Siellä on muita aikalinjoja, niitäkin on purussa. Meillä kaikilla me purrataan ja putsataan näitä kaikkia. Me eletään mielestäni niin kaikilla aikalinjoilla samaan aikaan, ellei sitten ole kuollut jollain aikalinjalla, mitä munkin mielestä tapahtuu. Tulee joku tämmöinen ihme pelastuminen tai joku jopa niin kuin kehosta poistuminen, näkee hetken maailma ihan toisena ja palaa takaisin siihen kehoon. Sekin voi olla semmoinen, mitä siinä on se tapahtunut, aika joku isompi tapaturma tai joku vahinko on tapahtunut, että on joutunut semmoiseen jamaan, että lähtee vähän niin kuin kehosta irti tai kuolee jopa, mutta se vaan niin kuin tekee sitä, että se aikalinja loppuu ja se jatkaa toisella aikalinjalla. Se on sitten niinku soronoo sen aikalinjan suhteen. Se ei enää kiinnosta hirveästi sen jälkeen. Mutta tämä on vielä vähän epäselvää, enkä jaksa sitä silleen hirveästi pohtia, että miten tämä juttu menee. Että se on tosi jännää miettiä, että me ollaan niin kuin sieluina valo-olentoina enemmän tai vähemmän niin kuin kaikilla aikalinjoilla. Ja sitten se meidän mieli on siellä seikkailee jossain niistä. Mä en tiedä, onko se näkynyt koko käsikuva näyttänyt, mutta se seikkailee sitten siellä eri aikalinjoilla ja todellisuuksissa. Ja nämä, mitä mä nyt näytän, niin tämä ei tarkoita sitä, että tämä olisi 3D. Tämä olisi 4D tämä seuraava. Ja sitten tulisi 5D, 6D ja semmoinen. Ei. Mun mielestä semmoisia ei ole olemassakaan. Mi 5D. Mun mielestä näissä ei ole mitään semmoisia niin kuin ihmisen luomia oktaaveja periaatteessa. Ehkä ne niin helpottaa hahmottaa jotain, että okei, puhutaan 3D on tämä, missä me ollaan. Mutta kun täällä on ihmisiä elää eri aikalinjoilla ja ulottuvuuksissa samaan aikaan, niin mun mielestä tää on vähän tämmönen, mihin en niin kuin lähde tukeutuu. Mut siis
tosi paljon tapahtuu tämmöistä, että isoja muutoksia, ja se on varmaan semmoisen jästipäälle se nopein tapa tiputtaa niitä kahleita tästä yhteiskunnan matriisiverkosta, että saa kenkää duunista, tulee joku ero, tapaturma, vaikea sairaus, kuolema. Kyllä semmoinen, mikä tulee niin kuin yhtäkkiä, niin se pistää kyllä miettiä, silloin yleensä alkaa se sielun pimeä yö. Joo. Mutta ei mulla nyt tässä hirveästi näistä kahdesta. Tässä on nämä aikamääreet, mitä mä itse tänään vähän kattelin ja tuli juteltua vähän niistä, mitä nämä tarkoittaa. Ja toivottavasti tämä valaistus ei täällä heilu miten sattuu. Tällähän videolla ei ole mitenkään visuaalisesti semmoinen tai tätä ei ole niinku hiottu mitenkään. Mä oon täällä keittiössä istuskelen, tämmönen väsähtänyt keski-ikäinen ukkeli, ketä tuli eilen urnanlaskusta ja välillä paistelee aurinko ulkona ja välillä menee pilveen, niin kuvaa mitä sattuu, mutta toivottavasti ääni kuuluu, se on nyt tärkeä juttu. Joo. Mutta kiva, jos jakselit kuunnella, katsella tänne asti, niin mä varmaan palaan myös näihin aikalinjoihin sitten jossain kohti. Jos koen siihen tarvetta, mutta sitten seuraavassa jaksossa lähdetäänkin vähän tommosiin näkymättömien maailmojen aikalinjoihin. Se on kans mielenkiintoista. Mutta kiitos kun katselit. Palataan seuraavalla videolla. Kiitos, moikka!